Haluatko mainoksesi autoosi, mainostekstiileihin tai jaettaviin liikelahjoihin? Teemme ammattitaidolla näyttävät mainosteippaukset esimerkiksi autoosi tai yrityksen näyteikkunoihin. Yrityksesi ilmeen muuttaminen on helppoa, kun sinulla on idea ja tiedät mitä haluat. Pystymme toteuttamaan laadukkaat broderaukset esimerkiksi lippalakkeihin, pipoihin, paitoihin ja pyyhkeisiin. Saat näyttävät laserkaiverrukset sekä merkkaukset esimerkiksi kilpiin, opasteisiin tai liikelahjoihin. Varasmainos Oy, ota rohkeasti yhteyttä.